kolme linjalla kokonainen vuosi. Todella antoisa. Aivan ihana. Opiskelu Perhoprossa on ollut tosi innostavaa. Jotenkin opiskeluaikuisella se on vaan tosi paljon motivoimampaa kuin silloin aikoinaan kouluikäisenä. Että tietää jo mitä haluaa ja tämä on niin kuin mulle itselle sellainen vielä lähellä sydäntä oleva asia, mitä mä opiskelen nyt sitten. Eli tätä somepromyynnin ammattitutkintoa. Ei tarvitse olla ravintola-alan ammattilainen, kun tälle kurssille itsensä ilmoittaa ja lähtee opiskelemaan. Meillä on ollut todella hyvät opettajat. Ja muutenkin niin Perhossa kaikki toimii äärettömän hyvin. Viestiä tuli ja välineet on todella hyvät. SomePro-koulutus on antanut monenlaisia erilaisia elementtejä omaan työhön. Somen ja myynnin yhdistäminen, niin se on mun mielestä just ja juuri tätä nykymaailmaa. Tämä myynnin ammattitutkinto tähän sopii tosi monille aloille ja on suositellutkin tosi monille. SomePro-myynnin ammattilaisen tutkinto. Täytyy sanoa, että kyllä mä suurella sydämellä sitä suosittelen. On ollut kiva.